Nyt tää on päällä. Mistä se päästä löytyy? Ikeasta tilattiin sänky, kun tuohon alas piti hakea sieltä. Kun ei se ollut palvelu maksettu niin, että se olisi tuonut sisälle. Niin sit sitä antaa tällaisen laatikon sieltä. Sitten me odotetaan vaan lisää laatikoita. Että eihän tähän... Sitten todettiin, että kyllä se sänky on siellä. Ja sitten tää on tällaista vittumaista naputella noita puunappeja tonne ja näytetään niitä pultteja ja niitä tällaisia. Ei tuolla on noita. Ei kun mitään, missä niitä on niitä, mitä mä laitoin tänne. Nää on niin perseestä. No sitä nyt ei näe enää kun se on tuolla, mutta siis ensin tonne joku tappi lyödään ja sitten se menee tuonne sisälle ja yksi tällainenkin valuvirhe juttu tällaisessa, niin ei tuu sänkyä. Vittu, hirveä räpellys. Jos sängyn pitäisi olla mahdollisimman paljon yhtä puuta, niin tää on kyllä niin montaa puuta kuin olla voi. Ai, nyt alkaa olla hyvää! Onks nää? Meneekö ne? Juu. Sitten katsotaan. Katsotaan täältä yhdet kohdat laitetaan kiinni, niin noin säleet ei niin sitten vauhdissa pääse. Otetaan meneestä tuolta megalopua. No, se on siinä. Oli tää on kato kans reikä kohdallaan. Ja sit just tässä keskellä niin ihan turhaa oltais ostettu uudet säleet, kun tässä on nyt vanhan sängyn säleet varastossa käytetty hakemassa. Nää pysyy täällä takana. Se on just tärkeintä, että noin päät pysyy. Mut ei ne sieltä mihinkään lähde, kun tuohon menee patja päälle. Niin nyt se alkaa näyttää jo sängyltä. Ei muuta kuin lyödään patjat kehiin ja Itä-Suomen yliopiston luokanopettajakoulutukseen. Virheellisen ilmoituksen saaneista hakijoista osa ehti ottaa paikan vastaan, mutta näiden paikkojen vastaanotto on purettu. täytyy vielä näyttää tästä, kun nyt on Salakuljettaneen Viroon yli 180 tonnia jätettä, joista suurin osa päätyi käsittelemättömänä luontoon, uutisoi Panasonic HCV 570. Tällainen kamera on nyt sitten tulossa. Niin kuin huomaatte, niin tää ei tarkennu tää yhtään mitään, niin sen takia, että uutta kameraa kehiin, niin alkaa tulla vähän parempaa videoakin. Kun tää on tää järkkärikamera, eihän täällä saa edes kunnollista tällaista videokuvausta, mutta tietysti täällä saa hyviä valokuvia otettu. Mut nyt tässä on nämä patjat, me lähdetään roudaan niitä tänne ja tähän tulee, tätä sänkyähän ei jää näkyviin yhtään, kun tähän tulee lankkuja tohon noin 1, 2, 3, 4, siihen menee 5 tuumasta niin että se jää sinne peittoon ja se maalataan sellaiseksi vanhan antiikkisen harmaaksi. Samoin nämä reunat lattiasta tuohon reunaan asti lankuilla.
vedetään silleen, että toi piilossa. Ja samoin tää jalkopääty, niin tästä ei jää mitään näkyviä. Se jää kokonaan lankkujen peittoon sinne alle. Siitä tulee hieno, mutta laitetaan siitä sit lisää taas, kun Mut joo, laitetaan nämä patjat nyt tästä näiks, niin. Joo. 10 senttiä. Näytäs mittanauhalla. Joo, se on 20 senttiä. Niin noin 10 senttiä eli puolet tosta. Poikki, niin se tulee vähän alas, koska tää on aivan liian korkealla nyt. Niin se oli alun perin tarkoituskin. Ja se laudoitus tekee siitä tosi hienon näköinen. Siitä tulee ihan varmasti, koska siitä tulee semmonen vanha harmaa petsaus vedetään siihen. Siis noin peitetään täysin laudotuksella. Mitään ei jää näkyviä tästä sängystä. Ja samoin nämä reunat, vaikka toi päiväpeitto tuleekin tonne, niin silti ihan lattia asti tästäkin peittoon toi. Siitä tulee hemmetin hyvä. Esitelläänkö meidän uusi hieno tämä. Tää oli kyllä aivan loistava ostos eilen. Kattokaa tätä sormea. Miten mä saisin mutta näkyviä? Mulla on palovamma tässä sormessa, mutta nyt on melkein näkö. Joo, tässä on se syy, miksi on uusi kamera tulossa, mutta siinä on tollanen. Mä tiedän, pitäisikö toi sitten puhkasta jossain kohtaa. Täytyy katsoa. Tästä näkee nyt tän värin. Siihen tulee tolleen samalla lailla toi lauta tonne päälle. Siihen voi sitten jotain laittaa. Ja sitten tähän tulee näitä näin ihan täyteen tää, ettei sitä näy Ja tää on se värisävy. Todennäköisesti me mennään tän kanssa sinne ja kysytään, että miten me saadaan tän värin. Niin ne varmaan sekoittaa sieltä sitten tän värisen. Tältä se tulee sitten näyttämään tää koko show. Ei vittu, tästä tulee hyvä.